Kaunis aamu Klaran tallella. Ja muitakin oli täällä. Mutta esimerkiksi tänään te näette, mistä tämä video kertoo. Mutta sen näette kohta. Elikkä nytten teidän pitäisi valita teidän tällä viikolla uudet hoitohypät, paitsi nyt Ellille, koska Ellillä on nyt toi ponivarustejuttu, niin Ellin ei tarvitse. Hello! Ja tässä on meidän uusi heppa, eli joo, tässä on meidän uusi heppa. Eli joo, nyt valittakaa. Mä otan Fanni. Eli Fanni siis. Se on myös mun hoitoheppa. Eli joo. Se nimet pois. Mä kuvaan. Mä en tykkää kuvata paljon, koska se on niin ärsyttävää, että mä en saa niinku harjata. Se on vähän ärsyttävää. Kai te varmaan ymmärrätte. Että se on vähän vaikeaa mullekin. Mä nyt otin. Eli uusi harja. Meidän verran on valmiita. Ja mä oon ostanut tälle ihan uudet varusteet. Eli tässä ne olis. Ihanat liilot. Kiiltääkin oikein. Mitä ihanat. Laitan ne mun päälle. Okei, sitten mä en kuvaa. Et sen aikaa voisitte edes odottaa. Jee, mä niin innoissaan tästä kisoista. Mä tuun voittaa. No katos minkälaiset esteet siellä on sitä mukaan. No, en mä tiedä. Että semmoista sanontaa. Tiedätkö Smurf-elokuvan? Tiedähän mä. No se on niin hauska, kun ne vaan sanoo Smurfi, smurfaa, smurfi, smurf. Ei oo silleen. Ihan tämä kuitenkin. Mennään nyt. No niin, päästiin. Laitettua jutut. Ja niin. Nyt mä menen siis Fannin selkää ja. En mä mahu. Kattokaa, kun minähän pääsin ihan. Eikä mulla olekaan eka. Okei, minkä mä voisin ottaa? Ehkä nyt otan vaan sen niinku. Mä otan vaikka nyt. No. Mä käyn vaan hakemaan nyt sen. Miksu siis. Ups.
jalat suoraan. Tuli pikku aivastus. No. Menen tähän näkemään niitä varusteita. Varusteita siis. Varusteita. Missä on mun varusteet? Siinähän ne on. Täppäräppäry. Täppäräppäry. Ot hetkonen, ei mun luokkaa vielä. Miten mä unohdin? Minkä sä haluut? En mä tiedä, mä otan varmaan että ihan perusviljan. No kun nyt tällä viikolla pitää olla erit. Äiti, mä haluun. Ei. Ei. Ei kun joo. Ei. Joo. Ei. Joo. Itse kukaan täällä tuolla oli Arembra ja Clara. No ne hakee sen. No. Ja sitten kautta. Mä vielä mietin. Mä rakastan sitä. Olisiko mä Arembra? Clara! Oho. Sori vaan. Mutta meitsi ei voi tälle mitään. Meitsi ei voi tälle mitään. Koska mä oon niin cool. Oon vaan niin cool. Koska mä oon niin cool. Cool. Niin, joo. Niin. Ihan sama. Joo. No niin. I am ready. I'm ready to play. A bridge play. No niin, luovaa Jormaa. Luova Jormaa. Okei, mä lähden nyt pitää tätä luokkaa. Mä hyppäsin tuon aidan yli. Eli nyt Ellisat, ne on luokas. Niin, enää nyt Lumi. Upsista. Lumi! Mennään tiputtaa. Helikopter! Noniin. Eli eka täältä suunnasta. Sitten kierretään tän puomin takaa näin. Ja sitten tuolta kierretään. Ja sitten hypätään tän yli. Okei, sieltä voi eka te aloittaa. Jos mä edes pääsen. Sori, mä nyt menen tästä. Ups. Okei, nyt kaikki väistyy. Luova Jorma! Oi! Hei! Ai niin, mä sanoin, että mä taisin tiputtaa tahalteen. Tahalteen! Sitä ei sitten lasketa. Jos tekee tahalteen, niin sitä ei kyllä lasketa. Noin. Yrittäkää uudestaan pari. Ainakin noin muut meni ihan hyvin. Meni nyt ainakin itsestään. Ai niin.
Oho! Okei, ottakaa uusiksi. Okei, nyt nostetaan laukkaa. Jee! No, Lilja. Okei, mä näytän nämä muut, mutta mä näytän miten tää on tolleen. Eli kannattaa nyt mennä, kun sun vuoro. No niin, nyt me näytetään, kuka on parhain. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Yeah. Hups, taisi vähän yliliioitella. No niin. Me oltiin vaan nyt näyttää tää yksi luokka, koska me ei nyt jakseta enää kuvaa. Elikkä moikka!